Karjala pitäisi olla. Eiku Epponen. Paljon sä oot? 50. Tuus tähän näytille. 50 nainen. Ota se tuoli siitä vaikka mukaan. Niin. Siis tuolla on tommonen... No joo, ehkä... 50... Ei oo kyllä 50. 40. Tuu tohon noin, niin ihmiset näkee. Sanot vaan hei, että tietää mistä laulaa. Se on vähän hölmöä, kun näksuu. Hyvä, tunnet. Moni poika on aika ikuissaan, kun ne näki sut tossa pyörähtämässä noin vaan. Monella kasvoi kiima. Sä tiedät tän, no 20 muija se tietää asiasta no aika vähän, mutta sitten on 30-vuotiset. 30-nainen tietää, koska pitää on taita yhteen viedä, koska ei. Kriittinen paikka se oli, kun kertoi totuuden. Missä on puumanaiset, kun niitä tarvitaan? Missä on puumanaiset, kun koulutusta kaipaa? Missä on puumanaiset, kun niitä tarvitaan? Missä on puumanaiset? Näittekö te sen pojan tossa, mistä kertoo tää biisi? Näittekö te sen? Okei. Meitsi saa varmaan ehkä tänään pesää. Mutta puumanaiset tarvii olla mua puolta vanhempi, jos mä oon 22, niin sun pitäis ollut vähintään niin kuin 44. Missä on puumanaiset, kun niitä tarvitaan? Missä on puumanaiset tähän aikaan? Missä on puumanaiset, kun niitä tarvitaan? Missä on puumanaiset tähän aikaan? Poskiotto 50-vuotiaalta, se on aika pop. Kaveri kertoi, tää on totta, eiks joo? Onko sulla kokemusta puumanaisista? Ja mitä luulet, tekisinkö biisin siitä, jos et tietäisi vittu asiasta muista? Missä on